On heinäkuun viimeinen viikko ja auringonnousun aika. Ollaan sisä-Suomessa kultakaivoksen rikastaman lietealtaalla. Pulunsiri-kaksikko on päätynyt syysmuutollaan tälle altaalle aikansa viettämään ja tankkaamaan jatkoa silmällä pitäen. Pulunsiri on keskikokoinen sirien joukossa. Tämäkin kaksikko on lyöttäytynyt suosirrien matkaan. Pulmussirri ei kuulu Suomen pesimälinnustoon lainkaan, vaan pesii Siperian tundalla. Aikuiset naaraat ja muutkin pesimättömät aikuiset lähtevät aikaisin syysmuutolle. Näin ensimmäisten Suomen läpimuuttajien tunnistaminen onkin siten melko helppoa. Toisin on, kun elo-syyskuussa nuoret lähtevät paluumatkalle. Tällöin lajien tunnistaminen onkin sitten jo haastavampaa. Tämä pulmusirikaksikko on aikuispuussaan. Pientä vaihtelua aikuisilla pulmusireillä on puvuissaan. Tällä kaksikollakin on eroa siinä suhteessa. Toisen pää ja rinta ovat harmaamman sävyiset, kun taas toisen väritys on siltä osin punertavan ruskea. Kun pääsee vertailemaan muihin lajeihin, niin mahdolliset sekaannuksen aiheuttajat, pikkusirri ja lapinsirri, voidaan rajata pois. Ne ovat selvästi pulmussirriä pienempi kokoisia. Tässä voi todeta, että pulmussirrit ovat jokseenkin saman kokoisia seuralaistensa, suosirrien ja tyllien kanssa. Tässä, kun lintu puhdistautuu, näkyy tuo musta siiventaive, joka tavallisesti on täysin rintahöyhenten peittämänä linnun ollessa jalkamiehenä. Pulmussirrin tunnusmerkkejä ovat muihin sirreihin verraten muun muassa vahva nokka, selkeästi mustasisuksiset selkäpuolen höyhenet ja vatsan ja rinnan selkeä väriraja. Suomalaisen nimensä pulmussirri on saanut talvipukunsa ansiosta. Se muistuttaa tuolloin pulmusta. Sikäli outoa, että se on tuollaisen nimen Suomessa saanut, koska täällä ei tuossa puvussa edes esiinny. Nyt on näiden kahlaajien ryhmään liittynyt myös kuovisirri, joka näyttäytyy seuralaisiaan suurempana. Ei paljon, mutta selvästi. Sisä-Suomessa pulmussirri on hyvin harvinainen. Kevätmuutolla se tuskin koskaan ylittää Suomea. Syysmuutolla pulmussirrejä toisinaan havaitaan Sisä-Suomessakin. Lienee seurailevan muiden sirrien muuttoparvissa. Muista sirreistä pulmussirri erottuu myös siitä, että siltä puuttuu tyystin takavarvas. Tässä vielä vertailua muihin kahlaajiin nähden.